Good morning. Dzień dobry. Juna oli puoli tuntia myöhässä, mutta perille päästiin. Toi on Pytkosin uusi juna-asema. Sitä ei ollut viime vuonna olemassakaan. Tässä oli vanha asema, joka oli purettu. Tuosta ei ollut viime vuonna mitään ja astuin ulos junasta ja oli vähän tää hetkinen, missä mä olen. Mutta niin siinä on tuollainen lasipalat ilmestynyt vuodessa. Tuo on yksi tapahtumapaikka. Toi koulu. Siellä on jotain workshoppia. Tää on siistiä, kun on ollut täällä jo 4 kertaa, niin tää on vähän niinku kotiin tulis. Kamat fikassa. Sitten syömään. Lettupaikka. Joka nimi on Manekin. Tuolla on toi ravintola. Tää tie, tässä on paskamainen, tää on vilkasta. Sitten pääsee yli ehkä 2 kohdasta ja tää on pitkä kuin nälkävuosi. Myöskin Puolassa poliisit ei tykkää yhtään sylittää teitä vähän niinku omin takiaisin keinoin. Mulle tuli poliisit valittamaan. Ei ne puhunut englantia. Selvisin sillä. Hyvä spotti. Joo. Noin, nyt on letut syöty mahaan. Täytyy tässä käydä hotellilla ennen kuin sitten menen takas tonne operatalolle. Se on ensimmäiset leffanäytökset, siellä on aina vaikeita päästä. Se on kuin ammuttu täyteen siis yleensä, mutta niin ajoissa sinne kärkkymään, niin katsotaan miten käy. About vartin kävely hotellille. Nopea check-in. Ja takas.
täällä ei tapahdu vielä mitään. Nyt sitten. Onko nää semmosia, mitä olet syöttä siellä? Joo. Okei. Okay. No, hän löysi. On aika lähellä. No, antaa vaan. Tää on niinku täytetty fairilla. Niin. Jussi, kuinka lähti festarit käyntiin? Tollasilla puolivillaisilla biografialehkoilla. Oliko puolivillaisia? Mä itse asiassa tykkäsin tästä jälkimmäisestä aika paljon. Joo. Kuule, kutos. Oli se parempi kuin toi eka. Oli parempi.